Mitä me saatiin tehtäväksi? Syödä italialaisen perinneruokaa, eli pizzaa. Ja sitten pitää juoda tällaista rappaa tämän ruoan jälkeen. Se on jotain viinijätöstä, mitä sulattaa sitten kaikki ruoan mahassa. Tosiaan, mut joo. Me nautitaan nyt pizzasta ja me näytetään sitten, kun me juodaan rappaa. Tässä on sitä krappaa. Haluatko maistaa itse? En mä maistaa. Haluatko vähän lisää? Kiitti pahoksen. Ei ollut oikein kiitti Taavi, mutta ei kiitti. Ei ollut kyllä laatta kaukana.